Ensimmäinen fakta, mikä pitää tietää, on se, että Jumala on olemassa ja Jumalalla on niin kuin objektiivinen laki siitä, mitkä asiat on hyviä ja mitkä asiat on pahoja. Ja se standardi sille, että on tarpeeksi hyvä taivaaseen, ei ole se, että on tehnyt enemmän pahaa kuin, tai siis enemmän hyvää kuin pahaa, vaan se on se, että ei ole tehnyt yhtään pahaa ikinä. Niin siinä tulee semmoinen dilemma monille ihmisille, tai siis kaikille ihmisille enemmänkin, että joka ikinen ihminen on tehnyt jotakin syntiä, jonkinlaista pahuutta, on valehdellut vähän jossain, on huijannut jossain patikan kokeessa, on varastanut jonkun tikkarin, niin kuin ihan pikkuasiatkin. Niin sen takia kaikki ihmiset on tuomittuja helvettiin ja sen takia kaikki ihmiset tarvitsee pelastaa, koska vaikka sä teet kuinka paljon hyviä asioita ikinä, niin se ei loppujen lopuksi niin kuin poista sitä, että sä oot joskus tehnyt jotakin pahaa sun elämässä aikana. Se on sama, että sä mietit, kun sulla on niin kuin koe koulussa, sä saat siitä 90% ensimmäisellä kerralla pisteitä, niin vaikka sä tekisit kuinka monta kertaa sen kokeen uudestaan, että saat 100, 100, 100, niin se keskiarvo tulee aina olemaan alle 100. Se tulee olla 99,9 jotain, mutta se ei koskaan tule 100. Ja sen takia Jumala lähetti ainut syntyisen poikansa Jeesus Kristuksen maan päälle. Johanneksen evankeliumissa sanoo, että sana oli Jumalan kanssa ja sana oli Jumala ja sitten sana tuli lihaksi. Tiedätte varmaan. Ja sitten Jeesus eli ja opetti sen elämänsä aikana, kunnes 30 hänet syyttömänä tuomittiin ja hänet ristiinnaulittiin. 3. päivänä sen jälkeen, kun se oli kuollut, niin se nousi ylös kuolleista ja sillä se päihitti synnin ja kuoleman. Ja sitten sen kuolemalla se sai aikaa sen, että se otti meidän synnit itsellensä rangaistukseksi. Ja sen tähden me voidaan saada ikuinen elämä, jos me vaan uskotaan häneen. Ja sen jälkeen, kun me ollaan pelastettu helvetissä, niin mekin tullaan Jeesuksen tavoin nousemaan kuolleista ja me tullaan niin kuin nousemaan, no sitä on vähän monimutkaisempaa teologiaa, mutta me tullaan periaatteessa nousemaan synnittöminä samalla lailla kuin Jeesus ja me tullaan elämään taivaan valtakunnassa niin edelleen. Ja se on Jumalan lupaus ja koska Jumala on kaikki hyvä ja kaikki oikeudenmukainen, niin se pitää aina lupauksensa iankaikkisesti. Ja Raamatun sanoma voi oikeasti tiivistää siihen yhteen, no mikä on kaikkien suosikkijakeeseen Johannes 13, 3, 3, 16. Jumala on rakastanut maailmaa niin paljon, että hän antoi ainoa syntyisen poikansa, jotta yksikään, joka häneen usko, joutuisi kadotukseen, vaan saisi ihan kaikki elämän. Aamen.